Hyvä cappuccino on no ensinnäkin oikein kokoinen, eli silloin kahvia, maito on kahvia ja maitoa on oikeassa suhteessa. Siellä on pohjalla onnistunut oikein valmistettu espresso, joka on oikein kokoinen, hyvän makunen ja siihen päälle sitten hyvin vaahdotettu maito, semmoinen samettinen, mikrokuplainen, kiiltävä maito. Tämä kilpailu alkoi itse asiassa jo vuoden 2013 alusta, kesti koko vuoden ja siinä aikana me saatiin satoja kahviloita. Yleisö sai äänestää, meidän alueen edustajat sai ilmoittaa kahviloita ja sitten toki meidän Paulik Instituutin kouluttajat myös. Näistä sadoista kahviloista me saatiin sitten kasaan ensiksi semifinalistit ja sitten finalistit ja loppujen lopuksi voittajaksi tähän kultainen gruppo-sarjaan valikoitu painetteli. Radin huomion kiinnitti erityisesti paristojen ammattitaito ja se, että me huomattiin, kuinka kaikki työntekijät valmistaa esimerkiksi espresson kohta kohdalta oikeaoppisesti, eli lähdetään ihan siitä, kun pavut kaadetaan myllyyn ja lähdetään jauhamaan ja valmistamaan espressoa. Innostavinta tässä on se, että kun tulee vaikka uusi asiakas, niin kun hänelle kerrotaan erikoiskahveista ja makuyhdistelmistä, niin hän yleensä sen ottaa. Ja sitten tavallaan kiva nähdä, kun sama henkilö tulee uudestaan, niin hän ottaa joko sen saman tai jopa kysyy jotain muuta vaihtoehtoa, mitä voidaan suositella. Eli se on tosi palkitsevaa ja siitä se kaikki niin kuin lähtee.